Tervehdys. Se olisi sunnuntai. Kello on 17.11 ja olisi ruoanlaiton aika. Itse asiassa tämä piti tehdä jo eilen, mutta mulla oli vähän mahan kanssa ongelmia eilen. En tainnut koko päivänä syö kuin yhden voileivän, niin vähän vähällä ruoalla on menty. Mutta nyt alkaa olla mukavampi, parempi olo, niin tehdään vähän lämmintä ruokaa. Ja semmoista olisi tarkoitus tehdä kuin lohikeitto. Ja tällä kertaa vähän silleen spesiaalilla tavalla, eli minä otan tuon minun tyttären tähän kaveriksi, tai oikeastaan minä suon hänelle sen pääkokin viran ja minä toimin ihan vaan apukokkina, mutta esitellään nyt nämä ainekset, mitä tarvitaan. Eli tässä on lohta, semmonen 600 grammaa, vähän reilu palanen, sitten tietysti perunaa, sipuli, suolaa ja maustepippuria. Mausteeksi ja valkopippuria toki, ja sitten maitoa ja vehnäjauhoja, millä vähän suurustetaan sitä lientä. Niin, lähdetään pitemmittä puhetta tekemään, ja pesukone röyhtäilee tuolla minun selän takana, mutta ei anneta sen häiritä. Pääkokki saa ruveta pilkkomaan perunoita ja minä otan käsittelyyn tämän lohen, niin siitä se lähtee. No niin, nyt se hiljeni se kone, kun mä lopetin puhumista. Noin, se menee 7-vuotiaalta tuo veitsen käsittely. Vielä se ei ihan sata varmaa työskentelyä ole, mutta sormet pois välistä, minä aloitan vähän. Tietysti tämä kysyy voimia. No niin, sit vaan nitkuttelet siitä. Mutta tosiaan voimia vähän kysyy, mutta tämä on hyvä aloittaa kumminkin nuorena tämä ruoanlaitto. Ottakaa tekin lapset mukaan ruoanlaitto. Meilläkin monta kertaa on tyttö kysynyt päästä avuksi, niin nyt saa sitten olla apuna. Ja tuommoinen mukava pikkuinen veitsi vielä on, mikä sopii tuon ikäisen käteen hyvin. Ja on terävä, että sillä saa kyllä sormensa telottua, jos huolettomasti käyttää. Mutta parempi se on se terävä veitsi kuin tylsä veitsi. Varmaan vähemmän rumaa jälkeen tulee varmasti, kun se veitsi uppoo kätevästi. No, tuo nyt ei ehkä siltä näytä, että se kätevästi uppoo, mutta ei ole voinut voimaa vielä vähän käyttää, niin siitä se menee. Mutta minä rupean kalan käsittelyyn. Tässä on pikkusen vajaa litra on vettä tuo kiehumassa. Perunat on tuossa jo pilkottuna ja sinne on vaikka mausteet, valkopippuri, maustepippuri ja suola. Ja tein tässä valmiiksi tämän maitosekoituksen. Tässä on 2,5 desiä kermaa ja sitten on maitoa, niin yhteensä 7 desiä on nestettä. Ja tähän tulee sitten 3 teelusikallista vehnäjauhoja suurusteeksi. Mutta jatketaan kohta eteenpäin. Odotellaan, että vesi kiehuu ja laitetaan perunat sinne. Ja sipulit myös. Aineet on pilikottu ja siellä vesi ropaa ja näyttää aika tummalle. Laitoin myös jauhettua maustepippuria pikkusen joukkoon. Mutta nyt on aika lisätä perunat ja sipulit tänne ja pannaan ne hautumaan. Ole hyvä. Neiti pääkokki. Et sinä herra ole. Tämän kanssa pitää olla varovainen sitten, koska tästä saattaa kuumaa vettä vähän roiskua. No niin, sit kaavat sipulit sinne. Voit ottaa sen leikkuulaudan käteen ja sillä veitsellä ohjata ne sipulit sinne. Noin, ja sitten tämä veitsi kaavat ne tosta, kaavit ne sipulit, tai ihan miten vaan. Minä voin auttaa. Varovasti vaan. No niin, ne on siellä. Sitten otetaan. Jaha, soppakaaho on tehnyt katoamistempun. Se löytyy tuon tosiaan tiskipaleesta, jota äsken röyhtäili. Otappa siitä ja hämpä sen vähän. Sekoitat vaan ne sinne veden alle. Noin. Hyvä. Sitten pannaan kansi päälle. Ja tässä on nyt se hyvä 5 minuutin sääntö, että perunat ja sipulit keitä 5 minuuttia, sen jälkeen kalat
5 minuuttia, sitten suuruste tai tuo maito kermahässäkkä 5 minuuttia ja ei kun syömään. No niin, ja 5 minuuttia on mennyt. Heiti pääkokki, nostappa kansi. Minä voin puolestanne laittaa nämä lohet tänne. Nosta vaan ihan kokonaan pois. Siis ihan tonne noin se kansi. Näytetään kameralle muutakin kuin kattilan kantaa. Tulleva täysi kattila. Sinne meni. Sittenpä voit taas pyöräyttää vähän, että ne lohet uppoo sinne liemeen. Ja ronski, minä otella vähän noin. Anteeksi, kun mä puutun koko ajan, mutta välillä on hyvä käistä pitää näyttää. Sitten voidaan tää suuruste tähän valmiiksi. Eli kerma, maito, seosta, 7 desiä. Pannaan sinne vehnäjauhoja. Oho. Jos ohjetta nyt lukisi ihan tarkkaan, niin tuohon määrään 3 teelusikallista, mutta saattoi mennä vähän enemmän, mutta eipä se haittaa. Sekoitellaan. Tämä ei valmiiksi. 5 minuutin päästä se kipataan tuonne sopan sekkaan. Ja jälleen 5 minuuttinen on mennyt ja nyt ihan ensitöiksemme pienennetään liettä, koska tuon maitojutun jälkeen niin sitä ei tarvi ennen kovin pitkään keitellä. Elikkä sinne vaan. Sinnehän se uppoo ja keitto muuttaa väriään semmoiseksi kuin pitääkin. Nyt voit taas sillä kauhalla vähän sekoitella tasaiseksi. Ihan kunnon pohjaa myötä sieltä. Tietenkin varoit, että et hellalle roiski hirveästi. Mukavasti rasva rupesi killumaan tuossa pinnalla, niin kuin tietysti lohesta sitä väkisinkin irtoa. Aika hyvältä näyttää vai mitä? Nyt annetaan sen hiljaisella lämmöllä nyt olla vielä se 5 minuuttia ja tilliä kun olisi, niin hyvä olisi, mutta kun ei ole, niin se jätetään nyt pois. Suoritetaan 5 minuutin päästä makujen tarkastus ja ruvetaan syömään. Noin, nyt sitä pääsis sitten maistelemaan. Tämä on nyt osoittais puhuakaan. Porissu sen 3 varttia. Tässä ihan ensin tuosta liemestä makuutesti. Katsotaan, että se on maut kohillaan. Joo. Ihan hyvä. Suolaa ehkä laitan omalle lautaselle vielä, mutta muuten ihan syömäkelepuselta maistuvaa kamaa. Noin. Tässä sitä nyt on. Lohikeittoa ja helppo tehdä. Jopa lapsikin sen tehdä osaa. Toki pienellä avustuksella, mutta kuitenkin. Tälle ruualle, perusruualle 5/5 arvosanaksi ja nyt ei muuta kuin syömään. Se on moro.